Onpa vanha kaukoputki tuossa pöydällä. Niin on. Löysin sen isoisäni Ullakolta. Näyttää hienolta. Oletko itse korjannut sen? Kyllä, kunnostin se yhdessä isoisäni kanssa. Ihanaa. Oliko se vaikeaa? Aluksi kyllä. Osia puuttui ja linssi oli likainen. Mutta isoisä auttoi minua paljon. Mitä kaikkia jouduit tekemään? Puhdistimme linssit ja vaihdoimme muutaman ruuvin. Kuulostaa mielenkiintoiselta puuhalta. Se oli opettavaista. Isoisä kertoi paljon historiasta. Koska kaukoputki on alun perin tehty? Luultavasti 1950-luvulla, niin isoisä arveli. Oi, melkein antiikkia jo. Niin, en ollut usko, kuinka vanha se on. Näytätkö, miten sitä käytetään? Totta kai. Kato, tästä säädetään tarkennusta. Kun pyörit tuosta, kuva tulee selkeämmäksi. Vau! Nyt näen paljon paremmin. Oletko katsellut tähtiä sillä? Olen. Näimme isoisän kanssa kuun kraatterit viime viikolla. Kuulostaa upealta. Tiesitkö, että Suomessa järjestetään tähtiretkiä? Kyllä, esimerkiksi Ursa-seura järjestää niitä. Minäkin haluaisin osallistua joskus. Voimme mennä yhdessä seuraavalla kerralla. Hyvä idea. Mikä oli vaikeinta kaukoputken kunnostuksessa? Vanhat ruuvit olivat todella tiukassa. Myös oikeiden varaosien löytäminen vei aikaa. Onneksi onnistuitte silti. Oli hienoa tehdä jotain yhdessä isoisän kanssa. Tuo kaukoputki on nyt varmasti arvokas sinulle. Kyllä, siihen liittyy paljon muistoja ja tarinoita. Hei Saara, en olisi uskonut näkeväni sinua täällä. Hei Matti, onpa hauska yllätys. Kuinka monta vuotta siitä on? Luulen, että ainakin 5 vuotta. Aika menee nopeasti. Totta. Oletko vielä töissä Helsingissä? En enää. Muutin Tampereelle viime vuonna. Vau! Miksi muutit? Oliko se työn takia? Kyllä. Sain uuden työn IT-alalta. Viihdyn hyvin siellä. Mukavaa kuulla. Tampere on kaunis kaupunki. Se on kyllä totta. Pidän erityisesti Näsijärvestä. Oletko jo käynyt kuuluisassa Tampereen torilla? Olen. Mustamakkara maistui hyvältä. No, mustamakkara ja puolukkahillo on klassikko. Missä sinä nykyään asut? Asun edelleen Vantaalla. Perhe on täällä. Onko sinulla lapsia? Kyllä, minulla on 2 tytärtä, 4- ja 7-vuotiaat. Voi miten ihanaa. Lapset kasvavat nopeasti. Niin kasvavat. Kuinka sinun perheesi voi? Hyvin, kiitos. Vaimo opiskelee vielä yliopistossa. Mitä hän opiskelee? Hän opiskelee psykologiaa Tampereen yliopistossa. Kuulostaa mielenkiintoiselta. Onko teillä tulevaisuuden suunnitelmia? Haaveilemme kesämökistä järven rannalla. Se olisi ihanaa. Suomessa moni rakastaa mökkeilyä. Niinpä. Rauha ja luonto ovat parasta siellä. Muistatko meidän vanhat opiskelijajuhlat?
Totta kai. Silloin meillä oli aina hauskaa yhdessä. Ystävällä oli tapana tuoda korvapuusteja. Ne olivat parhaat kahvin kanssa. Kuten nyt. Kyllä. Arvostan näitä hetkiä ystävien kanssa. Minä myös. Toivottavasti näemme taas pian. Sovitaan siitä. Mukavaa nähdä sinut, Matti. Kiitos samoin, Saara. Nautitaan vielä kahvista hetki. Hei Jantti, voisitko auttaa minua valitsemaan grillin? Tietysti, Laura. Ensimmäinen grilli vai? Kyllä. En ole koskaan ostanut grilliä ennen. Haluatko hiiligrillin vai kaasugrillin? En tiedä. Mikä ero niissä on? Hiiligrillissä ruoka maistuu savuiselta. Kaasugrilli taas on nopeampi ja helppo käyttää. Pidän kyllä savun mausta, mutta helppouskin kiinnostaa. Hiiligrilli vaatii enemmän puhdistusta. Minulla ei ole paljon aikaa siivota. Onko kaasugrilli siistimpi? Kyllä. Kaasugrilli pysyy puhtaampana useammin. Entä turvallisuus? Onko kaasu vaarallista? Se voi olla, jos ei käytä oikein, mutta ohjeita noudattamalla se on turvallista. Hyvä tietää. Entä tarvikkeet? Tarvitsenko paljon? Tarvitset ainakin lastan, harjan ja hyvät pihdit. Suosittelen myös grillikäsineitä. Kuulostaa järkevältä. Saako kaasua helposti Helsingissä? Kaasupulloja myydään monissa kaupoissa täällä. Tarvitseeko minun tarkistaa, vuotaako pullo? Kyllä, kannattaa tarkistaa saippua vedellä. Ahaa, en tiennyt tuota. Kuinka usein sinun täytyy grillata? Kesällä grillaamme perheen kanssa melkein joka viikonloppu. Hauskaa. Suomalaiset taitavat pitää grillaamisesta. Kyllä, se on suosittu tapa viettää aikaa ulkona. On kuullut myös muurinpohjaletuista. Teetkö niitä grillillä? Yleensä nuotiolla, mutta joillakin grilleillä se onnistuu. Haluaisin kokeilla joskus lettujen paistamista. Onnistuu, jos ostaa sopivan paistolevyn grilliin. Kiitos paljon vinkkeistä, Antti. Ole hyvä, Laura. Tarvitsetko apua grillin valinnassa nyt? Joo, katsotaan yhdessä malleja ja hintoja. Tässä on hyvä kaasugrilli. Ja tuolla on hiiligrillejä. Kokeilen ensin tätä kaasugrilliä. Näyttää helpolta. Hyvä valinta. Opastan sinua mielelläni lisää. Moikka. Onko sinun lapsesi uimakoulussa myös? Hei, kyllä. Tyttäreni Aino on täällä. Entä sinä? Poikani Eero osallistuu alkeisryhmään. Eero uijo hyvin. Häntä näkee usein altaassa. Totta, hän on tykännyt vedestä pienestä lähtien. Aino oppi uimaa vasta viime kesänä mökillä. Se on hieno paikka oppia. Missä päin on mökkinne? Meillä on mökki Savonlinnan lähellä, järven rannalla. Savonlinna on kaunista seutua. Käyttekö siellä usein? Talvella harvemmin, mutta kesällä melkein joka viikonloppu. Me käymme Turun saaristossa kanoottiretkillä. Kuulostaa kivalta. Onko siellä paljon lapsiperheitä? On. Usein koko suku kokoontuu yhteen. Se on mukavaa.
Kenen kanssa Eero yleensä retkeilee? Hänen serkkunsa ovat usein mukana. Lapset leikkivät paljon. Sama meillä. Aino leikkii serkkujen kanssa mökillä. Kai uitte joskus yhdessä järvessä. Uitamme koko perhe. Joskus myös kalastamme. Aino haluaa opetella onkimaa ensi kesänä. Mukavaa. Suomessa on yli 180 000 järveä. Kyllä, järvet ovat meidän ylpeytemme. Oletko lomalla kesäloman aikaa vai töissä? Pyydän yleensä 2 viikkoa vapaata heinäkuussa. Meillä on sama. Silloin on helpoin lomailla lasten kanssa. Kuka hakee Eeron harrastuksista yleensä? Yleensä minä, mutta joskus vaimoni hakee töiden jälkeen. Meillä isi vie ja minä haen. Toimiva systeemi. Se on hyvä järjestely arjen kiireissä. Uinti on mainio harrastus. Lapset nauttivat paljon. Ja se tekee hyvää terveydellekin. Näkee myös uusia kavereita. Kyllä, ystävät ovat tärkeitä koulun lisäksi myös. Joko kuulet, lapset nauravat tuolla. Tunti taitaa loppua. Niin, aika hakea Aino. Oli mukava jutella kanssasi. Hei, tervetuloa töihin. Miten meni ensimmäinen päiväsi? Hei, kiitos. Päivä meni ihan hyvin. Vähän jännitti aamulla. Se on ihan normaalia. Mitä laitot tänään päälle? Laitoin mustan hameen ja vaaleansinisen paidan. Ajattelin, että siisti tyyli sopii toimistolle. Hyvä valinta. Meillä pukeudutaan aika rennosti täällä. Huomasin, monilla oli farkut ja neuleet päällä. Jep. Erityisesti perjantaisi housut ja teepaidat ovat ok. Kiva tietää. Monelta sinä yleensä tulet töihin? Aloitan yleensä 8, mutta joustoa on vähän. Minä tulin tänään 8:30. Oliko se liian myöhä? Ei ollenkaan. Tärkeintä on, että työt tulevat tehdyksi. Hyvä kuulla. Tapasin tänään tiimini. Kaikki olivat mukavia. Erityisesti Anna auttoi minua paljon. Anna on todella ystävällinen. Hän tuntee asiat hyvin. Kyllä, hän selitti minulle lounastauon tavat täällä. Kävitkö lounaalla ravintolassa vai söitkö eväitä? Menin tiimin kanssa lounasravintolaan. Söimme lohikeittoa. Lohikeitto on suomalainen klassikko. Tykkäsitkö siitä? Pidin siitä paljon. Oli ensimmäinen kerta, kun maistoin sitä. Oletko huomannut, että Suomessa syödään usein aikaisin? Kyllä, täällä lounas alkaa jo 11. Niin juuri. Ja monet juovat paljon kahvia päivän aikana. Kyllä, näin monta työkaveria kahvikupin kanssa jo aamulla. Itse join myös kupin kahvia ennen töiden alkua. Suomessa juodaan kahvia eniten maailmassa henkeä kohti. Wow, en tiennyt sitä. Nyt ymmärrän, miksi kahvia on joka paikassa. Täällä tauot ovat tärkeitä, kannattaa pitää ne. Pidin tänään 2 lyhyttä taukoa. Se auttoi jaksamaan. Hyvä. Muista kysyä, jos tarvitset apua jatkossa. Kiitos. Tuntuu mukavalta olla osa tätä tiimiä. Hienoa kuulle. Tervetuloa vielä uudelleen meidän joukkoon. Kiitos paljon. On innoissani tulevista päivistä täällä.
Hei, kävelen rannalla. Sää on kaunis tänään. Hei, minäkin nautin merestä. Olen Laura. Hauska tavata, Laura. Olen Mikko. Hauska tavata, Mikko. Katso, minulla on pieni purjevene. Onpa hieno. Pidätkö purjehduksesta? Kyllä, rakastan purjehdusta. Purjehdin usein täällä. Se kuulostaa kivalta. Onko sinulla oikea vene? On. Minulla on pieni valkoinen purjevene. Kuinka monta ihmistä mahtuu veneeseen? Veneeseen mahtuu 3 ihmistä. Mitä tarvitset, kun lähdet purjehtimaan? Tarvitsen pelastusliivit ja köydet. Pelastusliivit ovat tärkeitä turvallisuudelle. Kyllä, turvallisuus aina ensin. Onko purjehduksessa vaikeita vaiheita? Alussa voi olla vaikeaa kääntää venettä. Mutta harjoittelu auttaa oppimaan nopeasti. Millaista on purjehtia tuulisella säällä? Se on jännittävää. Tuuli liikuttaa venettä nopeasti. Entä jos tuuli loppuu kokonaan? Silloin vene pysähtyy ja odotamme uutta tuulta. Tiesitkö, että Suomi on tuhansien järvien maa? Tiedän, siksi täällä purjehditaan paljon. Mikä on tärkein purjehduksen sana? Purje tarkoittaa sail ja masto on mast. Onko sinulla muita varusteita veneessä? On. Minulla on myös kompassi ja kartta. Tarvitseeko purjehdusluvan Suomessa? Pienellä veneellä ei tarvita, mutta isolla tarvitaan. Kuulostaa helpolta aloittaa. Haluaisin kokeilla joskus. Voit tulla mukaan ensi viikolla, jos haluat. Olis hauskaa. Kiitos kutsusta, Laura. Ei mitään. Näemme ehkä taas rannalla. Toivottavasti. Nautitaan kesästä ja auringosta. Niin tehdään. Hyvää päivänjatkoa, Mikko. Hei, ootko nähnyt flamingoja tänään? Hei! Kyllä, näin monta vaaleanpunaista lintua järvellä. Ne olivat todella kauniita kaukoputkella katsottuna. Oletko nähnyt flamingoja ennen täällä? En. Tämä on ensimmäinen kertani. Olen Pekka. Mukava tavata, Pekka. Minä olen Kaisa. Kuinka usein flamingot tulevat tänne? Ne tulevat joka kevät ja syksy muuttomatkalla. Mistä ne muuttavat Suomeen? Ne tulevat Afrikasta ja pysähtyvät täällä hetkeksi. Wow! Kuinka kauan ne viipyvät? Yleensä 2 viikkoa. Se riippuu säästä. Voiko niitä nähdä täällä usein? Joo, varsinkin veden äärellä aikasi aamulla. Mitä ne syövät? Ne syövät pieniä vesieläimiä ja levää. Miksi niiden höyhenet ovat vaaleanpunaisia? Se johtuu ravinnosta, erityisesti katkaravuista. Kiva tietää. Saako niitä kuvata täällä? Kyllä, mutta pitää olla hiljaa ja antaa rauhaa. Onks flamingo Suomessa uhanalainen? Ei Suomessa, mutta maailmalla joillakin alueilla kyllä. Miten voimme suojella niitä täällä? Pitää pysyä poluilla eikä häiritä lintuja. Onko täällä pesiä järven rannalla? Ei, ne eivät yleensä pesi Suomessa. Kuinka monta flamingoa näet täällä vuodessa?
Parhaimmillaan jopa 100, mutta joskus vain muutama. Pidätkö työstäsi luonnonsuojelualueella? Kyllä pidän. Opin uutta luonnosta joka päivä. Onko sinulla lempilintu näistä kaikista? Pidän erityisesti flamingoista ja kurjista. Tämä paikka on todella rauhallinen ja kaunis. Niin on. Luonno antaa paljon rauhaa ja iloa. Kiitos tiedosta, Kaisa. Opetit minulle paljon. Ole hyvä, Pekka. Tervetuloa uudestaan katsomaan lintuja. Hei Laura, miten meni viikonloppusi? Hei Mikko! Vietin yön majakassa, joka on nyt hotelli. Vau, kuulostaa jännittävältä. Missä se oli? Se oli Hangon lähellä, meren rannalla. Oliko majakka iso? En ole koskaan käynyt sellaisessa. Se oli melko pieni, mutta todella tunnelmallinen. Huoneessa oli pyöreä ikkuna ja vanha merikartta. Upeaa. Näitkö paljon merta ikkunasta? Kyllä, meri näkyi kauas ja aallot kuuluvat hyvin. Oliko hiljasta yöllä? Kyllä, vaan tuuli ja majakan valon ääni kuului. Oliko siellä yksin vai jonkun kanssa? Olin ystäväni Annan kanssa. Meillä oli hauskaa. Syötinkö jotain erityistä siellä? Kyllä, söimme kalaa ja itse tehtyä leipää. Hotellin ravintola oli pieni, mutta viihtyisä. Kuulostaa ihanalta. Montako vierasta siellä oli? Vain 5 muuta vierasta. Tunnelma oli rauhallinen. Oliko hotelli kallis? Se oli vähän kallis, mutta ainutlaatuinen kokemus. Saitko oppia jotain uutta majakasta? Kyllä. Opas kertoi, että majakka on 120 vuotta vanha. Se rakennettiin alun perin auttamaan laivoja. Oliko helppo päästä majakkaan? Me menimme veneellä. Matka kesti noin 20 minuuttia. Oliko siellä mahdollisuus uida? Kyllä, mutta vesi oli kylmää vielä toukokuussa. Veikö joku valokuvia sinusta majakassa? Anna otti monta kuvaa. Haluatko nähdä yhden? Totta kai. Se olisi hienoa. Tässä kuva pyöreän ikkunan vieressä. Ihana kuva. Näytät todella iloiselta siinä. Kiitos. Suosittelen majakkahotellia sinullekin joskus. Ehkä ensi kesänä kokeile. Kiitos vinkistä, Laura. Eipä kestä, Mikko. Toivottavasti sinäkin pidät siitä. Sinulla on iso kori sieniä. Kerro, miten innostuit tästä? Se alkoi viime syksynä, kun menin retkelle Nuuksioon. Sää oli kaunis ja metsä tuoksui raikkaalta. Nuuksio on ihana. Löysitkö heti sieniä? Aluksi en tunnistanut yhtään sientä. Oli ihan pihalla. Yksi vanha mies näytti minulle kantarelleja. Kantarellit ovat kauniin keltaisia ja maukkaita. Niinpä. Yllätyin, miten monenlaisia sieniä on. Tiedätkö nyt monta lajia? Osaan jo erottaa suppilovahveron ja tatin. Suppilovahvero on suosittu Suomessa. Olen myös lukenut sienikirjaa kotona. Se on hyvä tapa oppia lisää. Oletko löytänyt herkkutatteja?
Kyllä. Kerran löysin 3 herkkutattia samasta paikasta. Wow. Sienestäminen on kuin aarrejahti. Juuri niin. Metsä on täynnä yllätyksiä. Minä en ole vielä koskaan poiminut sieniä. Voimme joskus mennä yhdessä metsään. Ois kiva oppia tuntemaan oikeat sienet. Tärkeintä on poimia vain tuttuja sieniä. Suomessa on myös myrkkysieniä, kuten kärpäsieni. Kärpäsieni on punainen ja valkopilkullinen. Tiedän sen. Olet nähnyt varmasti monta satukirjassa. Kyllä, se on kaunis, mutta vaarallinen sieni. Metsässä on hyvä olla tarkkana. Onko sinulla lempisieniruokaa? Pidän sienikastikkeesta perunoitten kanssa. Minä rakastan kantarellipiirakkaa. Pitää joskus leipoa yhdessä. Osaatko tehdä piirakan? Kyllä, minulla on äidin resepti. Voin näyttää sen sinulle. Kuulostaa hyvältä. Metsä ja ystävät ovat hyvä yhdistelmä. Niin ovat. Metsässä mieli rauhoittuu. Juuri siksi aloin käymään metsässä useammin. Hei Matti. Kato, Sanna toi taas vihanneksia pihalta. Vau, näyttävät tosi tuoreilta ja värikkäiltä. Niinpä. Hänellä on iso kasvimaa talonsa takana. Pidän tomaatista ja kurkusta. Onko niitä sielläkin? Kyllä, tässä korissa on tomaatteja, kurkkuja ja salaattia. Sanna kasvattaa myös yrttejä, kuten tilliä ja persiljaa. Onpa hän ahkera. Oletko kokeillut hänen perunoitaan? Kyllä, viime viikolla tein muusia Sannan perunoista. Maku oli parempi kuin kaupasta ostetuissa. Uskon sen. Oma sato on aina maukkaampaa. Monilla suomalaisilla on kasvimaa kesällä. Totta. Ennätyslämpö kesäisin auttaa kasvattamaan nopeasti. Haluaisin itsekin kokeilla viljellä jotain ensi keväänä. Se on hyvä idea. Aloita vaikka yrteillä parvekkeella. Sanna antaa usein vinkkejä puutarhahoitoon. Voisitko kysyä häneltä hyviä ideoita aloitukseen? Totta kai. Hän neuvoo mielellään naapureita. Sanna on mukava ja ystävällinen. Hän pitää vanhaa suomalaista tapaa jakaa satoa. Niin, Suomessa jaetaan usein omia vihanneksia. Se luo hyvää tunnelmaa naapurustossa. Milloin Sanna aloittaa istuttamisen keväällä? Hän kylvää siemenet yleensä huhtikuussa. Sitten ensimmäinen sato tulee juhannuksen jälkeen. Usein kyllä. Silloin kasvit kasvavat nopeasti. Haluatko ottaa mukas vähän porkkanoita tästä korista? Kiitos, mielelläni. Lapset rakastavat tuoreita porkkanoita. Hyvä. Sanna iloitsee, kun hänen vihanneksiaan syödään. Tiedätkö, kasvattaako hän marjojakin? Kyllä. Takapihalla on myös mansikoita ja vadelmia. Ehkä ensi kerralla saat maistaa hänen mansikoitaan. Toivottavasti. Kiitos taas vihanneksista ja juttuseurasta.